kasvupalvelu-uudistus on sellainen uudistus, jossa kootaan yhteen valtion järjestämisvastuulla olevat palvelut yrityksille ja toisaalta sitten työllisyyden hoitoon liittyvät palvelut. Se on sellainen palvelu-uudistus, jossa toisaalta tavoitellaan vahvasti yritysten kasvua ja kansainvälistymistä ja toisaalta sitten tavoitellaan semmoista ripeää vastaamista työmarkkinoiden nopeasti muuttuviin haasteisiin. Työn murros ja erilaiset uudet osaamisvaatimukset aika lailla haastaa semmoiseen uuteen palvelumalliin tai uuteen palvelukonseptiin. Sillä uudistuksella toisaalta tavoitellaan entistä vahvempaa asiakaslähtöisyyttä ja toisaalta tavoitellaan myöskin vahvempaa palvelujen vaikuttavuutta. Voi olla, että meillä tällä hetkellä on ollut sellainen toimintatapa, jossa palveluihin kyllä ollaan kohtuullisen tyytyväisiä, mutta niiden vaikuttavuuteen ei olla yhtä tyytyväisiä sitten tämmöisestä niin kuin valtiontalouden ja kansantalouden näkökulmasta. Ne keinot, joilla kasvupalvelu-uudistusta tehdään tämmöisinä työvälineinä, niin on toisaalta vahva palvelujen digitalisaatio ja toisaalta sitten markkinoiden uudenlainen hyödyntäminen, laajempi hyödyntäminen. Uusi maakunta, joka saa järjestämisvastuulleen kasvupalvelut monien muiden palvelujen lisäksi, niin uusi maakunta voi päättää missä määrin hyödyntää yksityisen sektorin palveluita, markkinatoimijoita ja missä määrin sitten vastaa niiden palvelujen paitsi järjestämisestä, niin tuottamisesta ihan itse. Tällä hetkellä käynnissä olevat alueelliset työllisyyskokeilut päättyvät tämän vuoden lopussa. Ja niissä työllisyyskokeiluissa on hankittu kokemuksia siitä, miten vaikeassa asemassa olevien työnhakijoiden valmiuksia voidaan parantaa ja miten heitä voidaan tukea työmarkkinoille. Tämän tyyppisiä hyviä kokemuksia, hyviä käytäntöjä, niitä on tarkoitus hyödyntää, kun käynnistetään vuonna 2019 niin sanottuja kasvupalvelupilotteja. Ja meillä on jo nyt tässä vaiheessa jonkin verran arviointitietoa nyt meneillään olevista kokeiluista ja lisäksi niistä kokeiluista valmistuu myöskin ihan semmoista arviointitutkimusta ja selvitystä ja se toimii yhtenä pohjatietona sitten tulevien palvelukonseptien, tulevien palvelumallien kehittämisessä. Kasvupalvelupiloteissa halutaan tutkia, että josko me löydettäisiin vielä jotakin sellaista uutta, ennen kokeilematonta, jonka aluetoimijat yhdessä suunnittelee, yhdessä miettii oman alueensa erityisiin tarpeisiin sopivaksi. Niin, että avataan sitä näkymää vielä laajemmalle kuin yhden kunnan tai parin kunnan alueelle ja tutkitaan, että josko löytyisi sellaista pontta, mitä ei vielä tähän mennessä toteutetuissa kokeiluissa ole ollut. Ja sillä rakennetaan tietyllä tavalla pohjaa sitten maakuntamallille ja sille tilanteelle, jossa kasvupalvelujen tuottamisessa voi olla mukana yhtä lailla yksityisiä yrityksiä, järjestöjä, myöskin kuntasektorin toimijoita, sikäli kun he lähtevät sitten tämmöiseen kilpailtuun markkinaan mukaan. No, itse asiassa työllisyyden edistäminen on sellaista yhteistyötä, jota pitää tehdä niin kuin monialaisesti, moninäkökulmaisesti ja työllisyyden edistämisessä yhtä lailla roolia on kunnilla kuin tulevilla maakunnilla, valtiolla, voi olla järjestöillä ja yksityisillä toimijoilla. Ja kunnat voi jatkossakin, ihan niin kuin tähänkin asti, panostaa haluamallaan tavalla työllisyyden hoitamiseen. Kunnat on huolehtinut nykytilanteessa esimerkiksi nuorten työelämää koulutukseen ohjaamisesta. Kunnat on tukeneet pitkään työttömänä olleita ihmisiä sijoittumaan työmarkkinoille. Myös jatkossa kunnat voivat
halutessaan panostaa tähän työllisyydenhoitoon ihan niin kuin tänäänkin. Kunnat voi todennäköisesti myöskin löytää semmoisia uudenlaisia kumppanuuksia kasvupalvelu-uudistuksen myötä. Kunnilla on jo nykyisin kumppanina yksityisiä toimijoita ja järjestötoimijoita, mutta maakunta voi olla myöskin kunnalle uudenlainen kumppani, kun palveluja ja palvelumalleja järjestetään uudenlaisella tavalla. Ja erityisen hyvin tietysti nykymallissa tähän työllisyyden edistämiseen ja hoitoon on panostaneet kaikkein suurimmat kaupungit, että pienemmillä kunnilla ei ole ollut ihan vastaavasti resursseja ja edellytyksiä siihen. Maakunnilla ja kunnilla tulee olemaan myöskin entistä vahvemmin semmoiset yhteiset taloudelliset kannusteet tähän yhteistyön tekemiseen. Tällä hetkellä kuntien pääasiallisella kantovastuulla on tämmöiset työmarkkinatuen maksut, niin sanotut sakkomaksut. Ja nämä työmarkkinatuen kustannusvastuut on tarkoitus jakaa jatkossa maakuntien ja kuntien kesken. Ja silloin kummallekin toimijalle syntyy myös taloudellisesti vahva intressi tehdä yhteistyötä työllisyyden parantamiseksi ja pitkään työmarkkinoilta poissa olleiden ihmisten auttamiseksi kohti työmarkkinoita.